Terve, minä olen Toni Torppa ja järjestin tänään Raahen kaupungin kirjastossa Raamatuun liittyvän esitelmän ja keskustelutilaisuuden. Ja muutama sana, mitä tätä ennen seurasi, oli se, että mä ilmoittiin tästä mun tilaisuudesta mun Facebookissa ja Raahelaisten Puskaradiossa. Ja sen seurauksena Raahen kaupungin kirjastoon on oltu yhteydessä. Ihmiset on ottaneet niin kuin huolestuneita yhteydenottoja Raahen kirjastoon ja yrittänyt estää tämän minun tilaisuuden. Ja kaiken tämän seurauksena kirjasto joutui tilaamaan vartijan paikan päälle tänne pitämään järjestystä yllä niin sanotusti tänne minun tilaisuuteen. Ja kirjastolta informoitiin minua, että koska minä julistan disinformaatiota tuolla netissä, niin sen takia jotkut ihmiset ei halua, että minä saisin tulla puhumaan tänne kirjastoon esimerkiksi tämmöistä Raamattuun liittyvästä aiheesta, niin kuin minä nyt puhuin. Eli minä en puhunut mistään koronasta mitään, vaan Raamattuun liittyvästä aiheesta. Mutta pointti on tässä nyt se, että meidän yhteiskunta ajautuu kovaa vauhtia sellaisen tilanteeseen, jossa ihmisten sanan vapaus halutaan viedä, jos sinulla sattuu olemaan väärä mielipide jostakin tämmöistä yhteiskunnallisesta asiasta, että sun mielipide on vaikka vastoin jotakin virallista näkemystä, vaikka sä sitten kuinka perustelisit sun mielipiteen niin kuin tämmöisellä lääketieteellisillä tutkimuksilla ja niin edelleen. Jos se on vastoin virallista näkemystä, niin sut saadaan leimata disinformaation levittäjäksi, ja sillä perusteella sulta voidaan sitten nyt evätä niin kuin tämmöiset asiat, niin kuin kirjaston tilojen vuokraaminen, jonka pitäisi olla kaikille niin kuin tasapuolista ja oikeutettua. Niin joku haluaa, että sulta viedään tämmöinen perusoikeus pois sen takia, että sä omaat kriittisen näkökulman vaikka koronarokotteisiin. Tämä on musta todella hälyttävää nytten. Ja itse tilaisuus sujuu todella mallikkaasti ja mukavasti, ja täällä oli oikein mukavaa, eikä ollut mitään häiriötä, mutta jos jotakin positiivista sitten, niin vartijakin kuuli tässä evankeliumia samalla. Ja sitten esitelmään. No niin, tervetuloa kaikille tähän tilaisuuteen. Minä olen Toni Torppa, ja tämä tilaisuus on, mitä Raamattu opettaa järjen käytöstä ja onko uskolla tekemistä järjen kanssa vai kuuluuko usko vain hengellisiin asioihin ja seurakunnan seinien sisälle. Meidän yhteiskunnassa on hyvin laajalti on semmoinen näkemys, että uskoasiat niin kuuluu seurakunnan sisälle ja sitten tämmöisiä maallisia yhteiskunnallisia asioita hoidetaan niin järjen kautta. Mutta mitä se järki tarkoittaa, niin se on sitten nyt tarkastelussa tässä. Ja mä lähestyn tätä aihetta niin kuin Raamatun näkökulmasta, että mitä Raamattu opettaa tästä järjestä. Koska mä väitän, että raamatullinen käsitys järjestä ja sitten tämmöinen maallinen käsitys on kaksi täysin eri asiaa. Ja jos ei tätä nyt ymmärrä sitten sitä, mitä Raamattu opettaa järjestä, niin voidaan tulla todella väärin johtopäätöksiä raamatullisesta näkökulmasta katsottuna sitten myös siitä, että miten kristittyjen tulisi suhtautua yhteiskunnallisiin asioihin. Ja kaikilla on semmoinen uskonvarainen maailmankatsomus. Ja tässä on kaksi tämmöistä hallitsevaa. On kristillinen maailmankatsomus, joka perustuu siihen, että mitä Raamattu opettaa, niin se on kristillinen maailmankatsomus. Ja sitten tämä maallinen maailmankatsomus, jota voidaan kutsua niin kuin maalliseksi humanismiksi, niin se Wikipedia määrittelee sen näin, että humanismi on kansanvaltainen eettinen elämänkäsitys, joka väittää, että ihmisellä on oikeus ja velvollisuus antaa merkitys ja muoto omalle elämälleen. Se pyrkii nykyistä inhimillisempään yhteiskuntaan inhimillisten ja muiden luonnollisten arvojen sekä inhimillisten kykyjen, kuten järjen ja vapaan tutkimuksen avulla. Se ei ole teistinen eikä se hyväksy yliluonnollista todellisuuskäsitystä. Eli tässä maallisessa maailmankatsomuksessa ihminen vähän niin kuin päättää oikeaa ja väärän oman järkeensä kautta, mutta sitten se jää vähän niin kuin
sellainen mielivaltaiseksi, että mikä se on se järki sitten, minkä kautta päätetään, että kuka sen sitten niin kuin määrittää, että se on vaan sitten, että mitä mieltä ihmiset on tai enemmistö on tämän maallisen maailman katsomuksen mukaan. Ja sitten mä näen sillä, että kun me eletään tämmöisessä luterilaisessa maassa, missä on niin kuin kansankirkko, tämä luterilainen kirkko, niin että tämä niin kuin regimenttioppi, niin tämä vaikuttaa hyvin paljon siihen näkemykseen, minkälainen näkemys suurimmalla osalla suomalaisia kristittyjä on niin kuin siitä tämmöisestä järjen ja uskon suhteesta ja sitten, että miten sitä sovelletaan niin kuin yhteiskunnallisiin asioihin tätä uskoa ja järkeä. Että tämä regimenttioppi niin kuin on pohjana siellä, koska tämä on niin kuin kirkon virallinen näkemys, jota papit, niin kuin, monet he ei varmaan tiedä, mitä tämä itse sana regimenttioppi tarkoittaa, mutta sitten, että se näkemys, mitä tämä sisältää, niin monet niin kuin käytännössä ymmärtää sen sillä lailla. Ja tässä tämä niin kuin tarkoittaa, että regimenttiopilla tarkoitetaan luterilaisuuden käsitystä Jumalan kahdesta tavasta hallita luomansa maailmaa ja huolehtia siitä. Toisaalta Jumala hallitsee vasemmalla kädellään, eli laillisen esivallan, yhteiskunnan, lakien ja oikeusjärjestyksen sekä erilaisten virkojen ja tehtävien välityksellä. Tätä kaikkea kutsutaan maalliseksi regimentiksi. Pitäessään järjestystä ja laillisuutta voimassa, esivalta suojelee elämää ja edistää oikeuden tapahtumista. Tarvittaessa sillä on myös oikeus rangaista niitä, jotka rikkovat lähimmäisen rakkauden periaatetta vastaan sekä käyttää pakkokeinoja. Tällöin esivalta on Jumalan palveluksessa. Esivallan on kuitenkin kyettävä perustelemaan toimintansa järjellä ja pidettävä kiinni oikeudenmukaisuudesta. No mä itsekin näen, että tämä on aika pitkälle raamatullinen näkemys sillä, että Raamattu mun mielestä opettaa, että esivalta on Jumalan palvelija. Ja sitten että se pitää pystyä perustelemaan järjellä. Niin kuin se sen toiminta, sekin on raamatullinen näkemys, mutta sitten se, että mikä on tuo järki, se on se pointti, koska me tullaan kohta tarkemmin siihen, että se käsitetään yleensä hyvin päinvastaisella tavalla, mitä Raamattu opettaa siitä. Ja jos sitten niin tehdään, niin tämä regimenttioppi on niin kuin mun mielestä, tämä vie suoraan antikristuksen syliin. Ja se tullaan tässä niin kuin näkemään nyt sitten, että miksi se niin vie. Ja sitten tässä on tämä, että toisaalta Jumala käyttää hallintavaltaansa oikealla kädellä, eli kirkon tai niin kuin seurakunnan kautta. Näin tapahtuu silloin, kun kirkko huolehtii Jumalan sanan julistamisesta ja sakramenteista. Näiden tarkoitus on synnyttää ja vahvistaa uskoa sekä auttaa kristittyä elämään Jumalan tahdon mukaisesti. Tätä puolta Jumalan hallintavallasta kutsutaan hengelliseksi regimentiksi. Se tähtää samaan päämäärän kuin maallinen regimentti, mutta keinot ovat erilaiset. Hengelliseen regimenttiin eivät kuulu pakko, rangaistukset eivätkä vaatimukset. Kun ihminen uskoo ja haluaa elää Jumalan tahdon mukaisesti, myös lähimmäisen rakkaus ja oikeudenmukaisuus voivat toteutua. Eli Jumalan palvelijat on niin kuin esivalta ja seurakunta, ja niillä on sitten vähän niin kuin erilaiset tehtävät, mutta kummatkin mun mielestä raamatullisia. Mutta monet niin kuin kirkon papikki opettaa sillä lailla, että se, mitä nämä meidän nykyiset päättäjät ja viranomaiset sanoo, että se on nyt sitten niin kuin tämmöistä niin kuin järjen aluetta. Ja sitten, että se on tämä, mutta siinä on tämä maallinen humanismi, sehän on niin kuin näillä päättäjillä hallitseva näkemys. Eli ihminen päättää sen oikean ja väärän. Ja sittenhän, jos sinne menisi joku sanomaan, että no, eikö Raamattu sano näin, että tehdäänpä Raamattu mukaisella tavalla, niin sitten voi helposti sanoa, että ei, että Raamatun näkemykset kuuluu sinne kirkon seinien sisälle, että tässä nyt ajatellaan järjellä näitä asioita. Mutta se ei mun mielestä nyt ole niin kuin ollenkaan raamatullista. Että mun pointti on nyt tässä sanoa se, että jos me erotetaan nämä hengelliset, eli Jumalan sanan opetus maallisesta yhteiskuntaelämästä, niin hylkäämme terveen järjen, koska Raamatun mukaan tervettä järkeä on ajatella kaikessa Jumalan sanan valossa, sillä vain Herran valossa me näemme, niin kuin psalmi sanoo. Eli tämä on nyt tämä mun esityksen pointti, ja mä yritän nyt sitten vähän tuo esille tässä tarkemmin. Mutta tämän niin kuin näkemyksen esille tuominen, mä en välttämättä sitä nyt osaa tuoda sitä niin hyvin kuin mä haluaisin, mutta tämä on se mun pointti. Ja Raamattu sanoo sitten, että
Jumala on kaikki tietävä Jumala, että Jumala tietää kaiken ja että sitten Kristuksessa on kaikki viisauden ja tiedon aarteet kätkettyinä. Sitten Paavali varoittaa, että kristittyjä varoittaa, että kukaan ei saisi saalikseen ja viettelee niin tuommoisella järkeisopilla, eli maallisella filosofialla ja tyhjällä petoksella pitäytyen ihmisten niin oppeihin, eikä Kristukseen. Eli tässä niin tuodaan esille se, että kaikki tieto ja viisaus ja ymmärrys on loppujen lopuksi Jumalassa. Ja sitten jos ihminen hylkää Jumalan opetuksen ja sanan ja pitäytyy niin semmoiseen ihmisten oppeihin, niin se on tuommoista petosta, josta Paavali varoittaa, ettei kristityt saisi eksyä semmoiseen. Ja sitten Raamattu sanoo tässä, että semmoinen, joka sanoo, että ei ole Jumalaa, niin on raamatullisessa tämmöisessä kielessä niin kuin hullu tai tyhmä. Ja sitten, että jumalaton sanoo ylvästellen, ei hän kosta, ei Jumala ole, siinä kaikki hänen ajatuksensa. Niin tuo mielenkiintoinen tuossa psalmissa 14, tuo, missä on käännetty, että ei ole Jumalaa, niin se on alkutekstin mukaan se, että ei Jumala. Ja se niin kuin korostaa sitä ulottuvuutta, että jos Jumala sanoo jotakin, vaikka kieltää jonkun asian, vaikka tällä te huorin, että ihminen sanoisi sitten siihen, että ei Jumala, ja sitten, että mä haluan tehdä sillä tavalla, mikä musta itsestä tuntuu oikealta, niin se olisi niin kuin hullua ja tyhmää. No totta kai se on hullua ja tyhmää, koska jokainen on loppujen lopuksi sitten vastuussa omista teostansa Jumalalle, joka tuomitsee ihmisen, niin on, siinä valossahan on niin kuin todellakin tyhmää. Luodun yrittää kapinoida ja sitten luojansa vastata. Ei, en mä halua tehdä noin kuin sä sanot. Salomo sitten, joka oli Israelin kuningas, niin Jumala sanoi Salomolle, että ano mitä tahdot minun sinulle antavan. Niin Salomo sanoi, että anna minulle viisas ja taito lähteä ja tulla tämän kansan edellä, sillä kuka voi muuten tätä suurta tai sinun suurta kansasi tuomita. Ja sitten Jumala sanoi Salomolle, että koska sinulla on tämä mieli, etkä anonut rikkautta, tavaraa ja kunnia, et vihaamestesi henkeä, etkä myöskään anonut pitkää ikää, vaan anoit itsellesi viisautta ja taitoa tuomitaksesi minun kansani, jonka kuninkaaksi minä olen sinut tehnyt, niin annetaan sinulle viisaus ja taito, ja lisäksi minä annan sinulle rikkautta, tavaraa, kunnia ja niin edelleen. Niin tässä on mun mielestä tämä, tässä on niin paljon viisautta tässä Raamatun kohdassa nimenomaan tuo, että Salomo anoo niin viisautta ja ymmärrystä Jumalalta. Ja sitä Jumala sitten antoi Salomolle ylen runsaasti ja älyä niillä ajatella, kun on hiekkaa meren rannalla. Ja se niin pitää just yhtä sen kanssa, että Jumalassa on kaikki viisauden ja tiedon aarteet. Ja Jumala antaa sitten viisautta. Sitten jos ihminen elää vastoin tätä Jumalan sanaa, niin se automaattisesti on sitten typeryyttä ja tyhmyyttä. Ja sitten Salomo tässä Jumalan antamassa viisaudessaan kirjoittaa niin kuin tämmöisiä niin kuin sananlaskuja, Jumalan antamalla viisaudella tämmöisiä sananlaskuja niin kuin ihmisestä. Salomo sanoo näin, että omaan sydämensä luottavainen on tyhmä, mutta viisaudessa vaeltava pelastuu. Eli jos ihminen luottaa siihen omaan mieleensä ja ymmärrykseensä, eikä turvaudu Jumalan antamaan, niin kuin Jumalan sanaa ja Jumalan antamaan ymmärrykseen, niin sitten se on tyhmä. Ja kaikki miehen tiet ovat hänen omassa silmissään oikeat, mutta Herra tutkii sydämensä. Eli semmoinen niin kuin maallinen ihminen ajattelee, että se mitä hän niin kuin tekee, niin on oikein. Ja viisas pelkää ja karttaa pahaa, eli sitä, mitä Raamattu opettaa. Mutta tyhmä on huoleton ja suruton. Miksi tyhmä on huoleton ja suruton? No siksi, mitä se psalmissa sanoo, että kun se ajattelee, että ei Jumala kosta, ei ole Jumalaa. Niin jos hän tekee niin semmoisia asioita, vaikka mitkä on Jumala sanoo mukaan syntiä, ja sitten hänellä saattaa niin omaa tunto pistää siitä. Mutta sitten se ajattelee, että no, mutta kun ei Jumala kumminkaan kosta, kun ei ole Jumalaa. Niin se on tyhmää. Raamatullisessa,
Raamatun maailmankatsomuksen valossa. Ja tyhmän haluaa ei ole ymmärryksen, vaan tuomaan julki omaa mielensä. Eli hän ei halua ottaa vastaan sitä, mitä Jumalan sanaa sanoo ja opettaa, vaan niin kuin hän haluaa itse päättää oman mielensä kautta, mikä on oikea ja väärin. Just se niin kuin maallinen humanismi opetti. Tämä ihmisellä on velvollisuus päättää se oikea ja väärin. Ja sitten sanalaskussa sanotaan, että poikani, älä unohda minun opetustani, vaan sinun sydämesi säilyttäköön minun käskyni. Sillä pitkää ikää, elinvuosia ja rauhaa ne sinulle kartuttavat. Laupeis ja uskollisalkoit hyljätkö sinua. Sido ne kaulaasi, kirjoita ne sydämesi tauluun, niin saat armon ja hyvän ymmärryksen Jumalan ja ihmisten silmien edessä. Turvaa Herran kaikesta sydämestäsi, äläkä nojaudu omaan ymmärryksesi. Tunne hänet kaikilla teilläsi, niin hän sinun polkusi tasoittaa. Älä ole viisas omissa silmissäsi, pelkää Herraa ja kartta paha. Se on terveellistä sinun ruumiillesi ja virkistävää sinun luillesi. Tässäkin on tämä sama ulottuvuus, että Jumala Salomon kautta kehottaa turvaamaan siihen Jumalan sanan opetukseen. Ja se on niin kuin terveellistä ihmisille. Ja ei saa niin kuin omaa ymmärryksen turvautua. Ja Salomon sanoo tässä kokemuksen kautta, kun hän ei turvautunut omaa ymmärrykseen, vaan anoo Jumalalta sitä ymmärrystä ja viisautta, jota Jumala sitten antoi Salomolle. Ja tuo mielenkiintoinen, että se tuo sitten terveet. Eli se on terveellistä, se on ruumiillisi. Kun ihminen elää Jumalan sanan mukaan. Kun Jumala, joka on luonut ihmisen, niin tietää, mikä on ihmiselle myös terveellistä ja hyvää. Minkälainen niin Jumalan sanan ohjeet on niin ohjeita terveelliseen elämään ihmiselle. Ja tietenkin Jumalan siunauskin tulee sitten sitä kautta, kun ihminen elää niin uskon kuuliaisuudessa Herraa kohtaan. Ja sitten Raamatussa sanotaan, että Jumalaton hyljätköön tiensä ja väärintekijä ajatuksensa ja palatkoon ne Herran tyköön, niin hän armahtaa häntä ja meidän Jumalamme tyköön, sillä hänellä on paljon anteeksiantamusta, sillä minun ajatukseni eivät ole teidän ajatuksienne, eivätkä teidän tien ole minun teitäni, sanoo Herra. Ja koska niin kuin jumalattoman tiet ja ajatukset eivät ole niin kuin Jumalan ajatuksen mukaisia ajatuksia, niin siksi Jumala sanoo tuossa, että Jumalaton hyljätköön tiensä ja väärintekijä ajatuksensa, eli se syy on se, koska jumalattoman ja väärintekijän ajatukset on vastoin Jumalan tahtoa ja Jumalan sanan opetusta. Jumala haluaa, että jokainen ihminen ajattelisi Jumalan ajatusten mukaisesti. Ja sitten Paavali sanoo, että koska he vaikka ovat tunteneet Jumalan, eivät ole häntä Jumalana kunnioittaneet, eivätkä kiittäneet, vaan ovat ajatuksiltansa turhistuneet. Ja heidän ymmärtämätöntä sydämessä on pimeytynyt. Kehossa viisaita olevansa ja he ovat tyhmiksi tulleet. Eikä kun ihmiset ei kiitä ja kunnioita Jumalaa, vaan ovat niin kuin hyljeksivät Jumalan sanan oppia, niin silloin he turhistuvat ajatuksiltaan. Ja he voi kehua sitä, että he ovat viisaita nyt, kun he itse päättää oikean väärät. Tämä on sitä järkeä, mutta Jumalan eissä se on tyhmyyttä. Ja siis sen minä siis sanon ja varoitan Herrassa, älkää enää vaeltako niin kuin pakanat vaeltavat mielensä turhuudessa, nuotko pimentyneenä ymmärrykseltään ja vieraantuneena Jumalan elämästä heissä olevan tietämättömyyden tähden ja sydämensä paatumuksen tähden. Tässä on tuo sama ulottuvuus, että niin kuin Jumalan sanan vastainen elämä, kun ihmiset elää niin kuin pakanat, kun ne elää siinä humanismissa, että ihminen päättää, niin ne vaeltaa mielen turhuessa silloin. Ja niiden ymmärrys on pimentynyt, koska ne ei, jos kaikki viisauden ja tiedon aarteet on Kristuksessa, ja sitten ihminen ei vailla sen mukaan, mitä Kristus käskee ja opettaa, niin totta kai se on tullut tyhmäksi. Ja sitten, älkää kukaan pettäkö itseään, jos joku teidän joukossani luulee olevansa viisas tässä maailmassa, tulkoon hän tyhmäksi, siis tämän maailman kriteerillä tyhmäksi, että hänestä tulisi viisas, sillä tämän maailman viisas on hullutusta Jumalan silmissä. Sillä kirjoitettu on, hän vangitsee viisaat heidän viekkautensa ja vielä Herra tuntee viisasta ajatuksesta, hän tietää ne turhiksi. Eli semmoinen maallinen viisaus, humanismi, jossa ihminen luulee, että hän tietää ja osaa päättää oikean väärän, niin se on hulluutta Jumalan silmissä. Ja sitten tässä on niin kristityille, että sillä Jumala ei ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman ja rakkauden ja terveen järjen hengen. Tämä on niin oikea käännös. Suomalaiset käännökset ei tuota tervettä järkeä osaa oikein kääntää tuolla. Niin sitten sanotaan tästä samasta pyhästä hengestä, että puolustaja ja pyhä henki, jonka isä on lähettänyt minun nimessäni, hän opettaa teille kaikkia ja muistuttaa teitä kaikesta, minkä minä olen teille sanonut. Eli Jeesus sanoo tässä opetuslapsille. Niin miksi
pyhä henki on terveen järjen henki? Siksi, koska se opettaa ja muistuttaa kaikesta, minkä Jeesus, jossa on kaikki viisauden ja tiedon aarteet, on sanonut ihmisille. Eli kaikki pitää yhtä tosi johdonmukaisesti ja loogisesti tuossa. Eli pointti on se, että raamatullisen maailmankatsomuksen valossa, raamatun opetuksen valossa terve järki tarkoittaa sitä, mitä Jumala sanassaan sanoo ja opettaa. Se on ainoastaan tervettä järkeä. Ja sitten se on typeryyttä, jos se on vastoin sitä, mitä Jumala sanoo sanassaan. Ja sitten monet maallisen maailmankatsomuksen, tuommoisen humanismin kannattamat ja näkemät asiat on täysin vastoin, mitä Jumala sanoo. Mutta sitten monet sanoo, että no se on kumminkin järkeä, että se on tätä maallista, yhteiskunnallista ajattelua, sitä järkevää ajattelua. Mutta Raamatun mielessä se ei ole järkevää ajattelua, vaan typeryyttä. Ja sitten sanoo Pietari vielä, sanoo, että pyhittäkää Herra Kristus sydämissänne, ja olkaa aina valmiit vastaamaan jokaiselle, joka teiltä kysyy sen toivon perustusta, joka teissä on kuitenkin sävyisyydellä ja pelolla. Ja tuossa tuo vastaamaan on niin kuin, se tarkoittaa sellaista puolustuspuhetta, että antaa loogiset ja johdonmukaiset syyt ja perustelut niin kuin sille meidän uskolle. Eli tämä meidän usko ei tosiaankaan, tai siis tämä raamatullinen usko, joka on myös Jumalan lahja, niin se ei tosiaankaan ole vaan mikään semmoinen ajatus tai tunne, vaan se on niin kuin, se perustuu Jumalan siihen sanaan ja Jumalan sanan sisältämään tietoon ja nousee niin kuin johdonmukaisesti niin kuin sieltä ihan niin kuin tämmöisen oikean päättelyn, rationaalisen päättelyn kautta. Kun rationaalisella tarkoittaa niin kuin kykyä käyttää objektiivisia syitä, eli perusteluja hyödyksi päätöksenteossa, looginen ja johdonmukainen johtopäätös objektiivisesta perusteesta. Kun tämä rationaalisuus niin kuin tarkoittaa vähän niin kuin tämmöistä järkevää ajattelua. Ihminen on rationaalinen silloin, kun se ajattelee järkevästi. Mutta mikään tässä siinä, että me niin kuin ajateltaisiin yhteiskunnallisia asioita Raamatun opetuksen valossa, niin mikään ei ole niin kuin siinä irrationaalista, vaan se on täysin rationaalista ja loogista ajatella sillä tavalla. Ja se on silloin perusteltua, itse asiassa perusteltua aivan loppuun asti silloin se ajattelu. Ja tässä sitten vielä Paavali painottaa sitä, että miten kristittyjen tulisi niin kuin ymmärtää Jumalan sanan opetus ja Jumalan tie. Että kun monesti niin kuin ihminen voi rukolla kielillä, jos on saanut vaikka kielillä puhumisen armolla, mutta se ei välttämättä itse tajua ollenkaan sitä, mitä hän rukoilee, jos ei hän niin kuin ole saanut myös Jumalalta armolla niin kuin selittää sitä niitä kieliä. Niin Paavali sanoi, että tärkeämpää on kumminkin niin kuin ymmärtää sitä, että hän haluaisi puhua 5 sanaa seurakunnassa mieluummin ymmärryksellä, kun 10 000 sanaa kielillä, siksi että lähimmäisetkin voisi niin kuin ymmärtää sen Jumalan sanan opetuksen, Jumalan tien. Eli tämä Jumala haluaa, että me järjellä käsitetään ja ymmärretään, meidän mielen kautta ymmärretään tämä Jumalan sanan opetus, koska se on looginen ja johdonmukainen. Siinä ei ole mitään semmoista ei-järkevää. Vaikka siitä, tässä meidän yhteiskunnassa on tehty semmoinen, että se on vain joku tunne, sokea usko, joka kuuluu johonkin seurakunnan sisäisiin pippaloihin, ettei sitä niin kuin saa soveltaa yhteiskunnallisiin asioihin, mutta se ei ole ollenkaan, niin kuin on nähty, niin ei Raamattu opeta semmoista näkemystä. Vaan päinvastoin Paavali sanoi, että olkaa siis Jumalan seuraajia, niin kuin rakkaat lapset. Meidän pitää olla vähän niin kuin, kristittyjen pitäisi olla Jumalan imitoijia sillä, että me ajatellaan ja tehdään kaikessa niin kuin Jeesus ajatteli ja teki. No tuossa näkyy vähän huonosti tuo ensimmäiset 2 sanaa, mutta siinä lukee, että älkää mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta tutkijaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvä ja otollista ja täydellistä. Eli Jumalan sana varoittaa, että me ei saada mukautua tämän maailman ajan mukaan. Ja justiin se tuommoinen, niin kuin, mitä nämä yhteiskunnalliset päättäjät ja virkamiehet humanismin hengessä opettaa ja sillä lailla säätää, niin se on sitä tämän maailman ajan viisautta ja semmoista. Siihen ei saa mukautua, vaan pitää muuttua
uudistuksen kautta ja katsoo Jumalan sanasta, mikä on Jumalan tahto, mikä on Jumalan mielestä oikea ja väärin. Ja sen mukaan ojentautua sitten. Tässä on sitten yksi luterilainen pappi kirjoitti näin, että maallista eli yhteiskunnallista asioita, eli regimenttiä hoidetaan järjen avulla ja hengellisiä asioita regimenttiä uskon avulla. On tärkeää, että tehdään ero hengellisen ja maallisen välillä, eikä sekoita niitä toisiinsa. Joo, siis mun mielestä on tärkeää, että ei sekoiteta seurakuntaa ja sitten tämmöistä esivaltaa toisiinsa. Se on tärkeää, mutta sitten tässä on semmoinen ulottuvuus mun mielestä, joka vähän niin kuin sisältyy tuohon kommenttiin, kun tässä erotetaan tuo järki ja usko tietyllä tavalla, että usko jotenkin siis sitä, se hoitaisi seurakunnan sisäisiä, hengellisiä asioita, mutta sitten, että järki hoitaisi niin kuin noita maallisia asioita. Mutta niin kuin me huomattiin äsken, että niitä ei voi erottaa siis uskoa ja järkeä, kun usko on se terveen järjen henki tulee pyhän hengen kautta, joka ojentautuu sitten Jumalan sanan opetuksen mukaan, joka on sitä järkevää toimintaa raamatullisen niin kuin kriteerin mukaan. Niin siksi uskoa ja järkeä ei voi erottaa, mutta tässä se niin kuin tollain tietyllä tavalla erotetaan, ja tämä on mun mielestä tosi vaarallista nyt tässä ajassa, koska tässä niin kuin pidetään järkenä sitten semmoista, mitä Jumalan sana pitää typeränä ja hullutena. Eli sitä maallista oppia, ihminen päättää oikein väärän, niin se olisi nyt järkeä. Sitä saisi vaan soveltaa yhteiskunnallisia asioita. Ja jos me näin ajatellaan, niin se tulee johtaa meidät sitten niin kuin antikristuksen syliin suoraan. Ja tässä on niin kuin tästä, miten kristittyjen tulisi olla alamaisia esivallalle. Elikkä jokainen olkoon alamainen sille esivallalle, jonka vallan alla hän on. Sille ei ole esivaltaa muuten kuin Jumalalta, ne jotka ovat Jumalan asettamat. Sen tähden, joka asettuu esivaltaan vastaan, se nousee Jumalan säätämystä vastaan. Mutta jotka nousevat vastaan, tuottavat itsellensä tuomion. Sillä hallitusmiehet eivät ole niiden pelkona, jotka tekevät hyvää, vaan niiden, jotka tekevät pahaa. Jos siis tahdot olla esivaltaa pelkäämättä, niin tee sitä, mikä hyvä on, ja sinä saat siitä kiitoksen, sillä se on Jumalan palvelija sinulle hyväksi, mutta jos pahaa teet, niin pelkää, sillä se ei miekkaa turhaan kanna, koska se on Jumalan palvelija kostaja sen rankaisemiksi, joka pahaa tekee. Eli esivalta on Jumalan palvelija ja sen pitäisi turvata semmoinen rauhallinen ja turvallinen elämä yhteiskunnassa. Se on, niin kuin, siihen Jumala on niin kuin asettanut esivallan, turvaamaan rauhallista elämää. Ja koska se on Jumalan palvelija, niin se tarkoittaa sitä, että esivallan täytyy toimia Jumalan niin kuin sanan ja käskyjen ohjeistamana. Koska eihän Jumalan palvelija voi itse päättää itsellensä omia käskyjä ja vastoin sitten Jumalan käskyjä ja yrittää sillaista palvelua. Eihän se silloin palvelisi enää Jumalaa. Ja sitten Raamattu sanoo, että, tai Jeesus sanoo Raamatussa, että minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis, että tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni, kastamalla heitä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimen ja opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Toisin sanoen Jeesus sanoo tässä, että minä olen kuningas myös maan päällä juuri tällä hetkellä. Minulla on kaikki valta maan päällä tällä hetkellä ja siksi minun palvelijoiden tulee mennä kaikkiin maihin ja opettaa heitä pitämään Jumalan sanan käskyt. Eli Jumalan palvelijoiden tulee, tai Jeesuksen, eli kuninkaan, todellisen kuninkaan palvelijoiden tulee opettaa ihmisiä pitämään niin kuin Jumalan sanan käskyt. Ja siksi esivallan pitää olla alamaiden todelliselle kuninkaalle, eli Jeesukselle. Mutta jos se toimii Jeesuksen oppia vastaan, niin se on luopunut sitä asemastaan, niin kuin, minkä Jumala on sille valtuuttanut. Ja tässä tulee esille, kuinka Jeesus on Herra ja Herra ja kuningasten kuningas. Jo tällä hetkellä. Ja sitten Raamatussa tuossa Jumala sanoo niin kuin Israelin kansalle, että minä panen sinulle esivallaksi rauhan ja käskijäksi vanhurskauden. Eli esivallan tehtävä on tuoda rauhaa ja käskeä niin kuin yhteiskuntaa Jumalan vanhurskaan opetuksen kautta. Ja Jumala on niin kuin valtuuttanut valtion hoitamaan poliisivoimien ja oikeusjärjestelmää
kansalaistensa suojelukseksi, niin kuin just tuosta äsken luettiin. Mutta jos se sitten luopuu siitä, niin esimerkiksi Natsi-Saksa, niin se, että siellä Natsi-Saksassa oli esivalta, niin se oli tietenkin Jumalan asettamaa, koska Jumala on asettanut tuo esivaltajärjestyksen, mutta se esivalta, joka siellä toimi, niin oli luopunut siitä asetuksesta, minkä Jumala oli sille antanut niin kuin toimia esivaltana. Eikä Jumala todellakaan, Jumalaa ei voi palvella sillä tavalla, niin kuin natsit teki. Että he teki kaikessa täysin päinvastoin suurin piirtein, mitä he surmasi juutalaisia ja vammaisia, tekivät tuommoisia hirveitä syntejä. Niin ei se ollut mitään Jumalan palvelu silloin. Ja Jumala ei ole valtuuttanut sitten valtiota elättämään köyhiäkään. Tämäkin on semmoinen, joka voi tuntua niin kuin ihmeelliseltä tästä meidän nykyyhteiskunnasta käsin katsottuna, kun me ollaan synnytty tähän ja totuttu kaikki niin kuin ymmärtämään. Sillä tavalla niin kuin täällä on järjestetty nämä asiat. Mutta jos me katsotaan Raamatusta, että onko Raamattu todellakin sitten antanut valtiolle valtaa huolehtia köyhistä, niin ei Jumala mitään semmoista. Sä voit etsiä Raamatusta niin paljon kuin haluat kohtia, niin sä et löyä sieltä semmoista kohtaa, missä Jumala on antanut valtiolle vallan huolehtia köyhistä, vaan Jumala sanoo, että kuka ei tahdo työtä tehdä, ei hänen syömäänkään pidä. Ja sitten, että koska köyhiä ei koskaan puutu maasta, sen tähden käsken minä sinua näin. Avaa aulisti käteesi veljellesi, kurjalle ja köyhälle, joita sinun maassasi on. Kun te korjaatte eloa maasta, niin älä leikkaa viljaa pelloltasi reunoja myöten. Äläkä poimi tähkäpäitä leikkuun jälkeen. Älä myöskään korjaa tyhjäksi viinitarhaa, äläkä poimi parisseita marjoja, vaan jätä ne köyhälle ja muukalaisille. Minä olen Herra teidän Jumala. Jumala haluaa, että hänen palvelijansa avustaa köyhiä. Se on valtuutettu niin kuin Jumalan lapsille. Mutta sitten jos taas valtio on ottanut sen omalle kontolleen ja sitten ottaa siihen rahat kansalaisilta, varsinkin tuommoisen progressiivisen verotuksen kautta, että toisilta otetaan enemmän kuin toisilta, niin silloin toimitaan Jumalan säätämyksen vastaisesti ja periaatteessa varastetaan ihmisiltä heidän yksityistä omaisuutta, mikä kuuluu Jumalan mukaan niille ihmisille. Ja sitten tämä teologian tohtori niin kuin Juha Ahvio, niin Ahvio sanoi hyvin just tästä ulottuvuudesta, yhdelläkään ihmisellä ei ole oikeutta varastaa toisen omaa. Tästä syystä ihmiset eivät myöskään voi siirtää valtiolle sellaista oikeutta eivätkä tehtävää, jota heillä itsellään ei ole. Juuri tässä on sosialistisen hyvinvointivaltion ongelma. Hyvinvointivaltion poliittisiin päätöksiin toteuttamat korkea progressiivinen verotus ja kansalaisten varallisuutta saavat tulonsiirrot käytännössä takavarikoivat ja lain nojalla varastavat toisten ihmisten yksityistä omaisuutta mielivaltaisen haaveellisin perusten sellaisiin tarkoituksiin, jotka eivät valtion tehtäviin kuulu. Tällainen tuhoaa paitsi kansantalouden myös julkisen moraalin eli vapauden, vastuun, kannustavan työntöön sekä vapaaehtoisen auttamishalun. Sosialistinen hyvinvointivaltio on yhteiskuntakokeilu, joka luo jatkuvaa pahoinvointia. Ihmiset ajautuvat väistämättä sekä aineellisesti että henkisesti totalitaarisesta valtiosta riippuvaisiksi tai riippuviksi. Valtiosta tulee täysin ensimmäisen käskyn vastaisesti epäjumalta, odotetaan kaikkea aineellista ja terapeuttista hyvää kehitystä hautta. Eli tässä justiinsa tuo ulottuvuus, että Jumala ei ole valtuuttanut valtiota niin kuin elättäen köyhiä, mutta se on ottanut sen vallaa itsellensä tuommoisiin niin kuin epäraamatullisiin kriteereihin. Eli se olisi paljon toimivampi yhteiskuntamalli mun mielestä, että kolmas sektori, semmoiset niin kuin seurakunta ja tämmöiset vapaaehtoiset järjestöt niin kuin ruokkisi köyhiä, mutta siitä on tehty hyvin vaikeaa tässä Suomessa, kun valtio tekee sen. Kun köyhältä ei oikeasti siis Suomessakaan puutu sillä ja oikeasti leipää. Ei kukaan kuole täällä nälkää Suomessa. Niin siksi kristitystä tulee, se tekee kristitystä laiskoja auttamaan ja toiseksi, kun ei niillä ole oikeaa hätää ihmisillä, niin se ei sillä toteudu tämä Jumalan säätämys tässä ajassa. Ja terveydenhuoltokin, josta toinen saman tapainen ulottuvuus, missä Jumala ei ole valtuuttanut valtiota huolehtimaan kansalaistensa terveydestä. Eikä varsinkaan pakottaa, että kaikkien tulisi ottaa joku kokeellinen injektio itseensä. Vaan Raamattu sanoo, että palvelkaa Herraa, Jumalanne, niin hän siunaa sinun ruokasi ja juomasi ja
minä pidän Putin sinusta kaukana. Ja jos te tottelette näitä säädöksiä, noudatatte ja seuraatte niitä, niin Herra sinun jumalasi pitää liittonsa ja on laupia sinulle, niin kuin hän valalla vannoin on sinun isillesi luvannut. Ja Herra on poistava sinusta kaikki sairaudet, ainottakaan Egyptin kovista taudeista, jotka sinä tunnet, hän ole paneva sinun kärsittäväksesi, vaan hän antaa niiden tulla kaikkiin niihin, jotka sinua vihaavat. Eli toisin sanoen, Jumala on tietyllä tavalla valtuuttanut itselle tämmöisen terveydenhuollon, mutta se on sitten riippuvainen siitä, että ihmiset eläisi ja vaeltaisi Jumalan asetuksien mukaisesti, kun se on se Jumalan tahto. Jos ihmiset eläisi sen mukaan, mikä on Jumalan mielestä oikein, niin se olisi, Jumala pitäisi terveydestä silloin huolella. Hän on luvannut sen sanassa. Ja sitten, jos silloinkin joku sairastuu, niin jos joku teistä sairastaa, kutsukoon tykönsä seurakunnan vanhimmat ja he rukoilkoot hänen edestään vuodelle häntä öljyllä Herran nimessä ja uskon rukous pelastaa sairaan ja Herra antaa hänen nousta jälleen. Ja jos hän on syntiä tehnyt, niin ne annetaan hänen anteeksi. Eli Jumala on luvannut parantaa. Jumala pitää sen itsellä on halunnut pitää tämän. Mutta sitten nyt maallinen yhteiskunta on ottanut siinä niin kuin senkin osa tai valtuuden vähän niin kuin oma järkeensä, tämmöisen maallisen järkeilyn kautta itselleen. Ja tämä ulottuvuus tämä ei enää toteudu, koska nämä monet seurakunnan vanhemmat ei enää itsekään usko tuohon, että Jumala tosiaankin voisi parantaa. Jos ei ne itse usko siihen, niin eihän se varmasti toimi silloin tuo. Meidän yhteiskunnassa ei nähdä enää paljon tuommoista, koska meidän yhteiskunta on maallistunut suurin piirtein totaalisesti. Muutamia harvoja uskovia vielä, joka oikeasti uskoo siis, että Jumalakin parantaa sairaata. Ja sitten, ja jos pitäisi olla jonkunlainen tuommoinen terveydenhuolto maassa, niin sekin pitäisi olla siis raamatullisen paus, että se olisi tuommoinen yksityisten pitämä terveydenhuolto. Ja sitten tässä, kun Jeesukselta tultiin kysymään, että nämä tuli, että onko luvallista antaa keisarille veroa vai ei, niin Jeesus ymmärsi heidän pahuutensa ja sanoi, miksi kiusotte minua, te ulkokullatut, näyttäkää minulle veroraha. Niin he toivat hänelle denaarin. Hän sanoi heille, kenen kuva ja päällekirjoitus tämä on. He vastasivat keisarin. Silloin hän sanoi heille, antakaa siis keisarille, mikä keisarin on, ja Jumalalle, mikä Jumalan on. Tässä on semmoinen ulottuvuus, että jos hallitus ottaa niinkö itsellensä semmoisia valtuuksia, mitä Jumala ei ole antanut hallitukselle, niin silloin hallitus antaa, tai silloin niinkö se hallitus ottaa semmoista itsellensä, mikä kuuluu Jumalalle. Se on väärin. Eli siksi olisi tärkeää se, että ymmärrettäisiin Raamatun sanan pohjalta se, että mihin Jumala on niin kuin valtuuttanut esivallan ja mihin se ei ole. Ja sitten jos esivalta toimii vastoin tätä Jumalan valtuutusta ja varsinkin jos se kehottaa toimimaan niin kuin sillä, että kristittyä vastoin Jumalan sanaa, että pitäisi tehdä syntiä, niin silloin kristityt ei saa Raamatun mukaan olla kuulijansa esivallalle. Esivallallehan voi olla kuulijansa, vaikka se olisi ottanut tietyllä tavalla valtuudenkin semmoisen, mitä sillä ei ole. Jos ei se kumminkaan kehota syntiä sillä niin pahalle isännällekin pitää olla niin alamainen Raamatun mukaan, mutta siis ei missään nimessä sillä että luovuttaisiin niin semmoisista asioita, mitä Jumala on meille antanut niin itsemääräämisoikeuden meidän kehoon ja sitten siihen, että me ei tietenkään tarvitse tehdä syntiä missään mielessä. Ja, tai sitten, että me ei julistettaisi evankeliumia sen takia, että esivalta sanoisi tästä ja sai julistaa. Ja tässä sitten on se, että miten opetuslapset suhtautuivat siihen, kun esivalta kehotti toimimaan vastoin Jumalan sanan opetusta. Kun opetuslapset oli laadittu vankilaan sen takia, että ne oli julistanut niin kuin evankeliumia Jeesuksesta, niin eihän vankilaan joudu kukaan muuta kuin semmoinen, joka toimii esivaltaa vastaan, koska se vankila on niin kuin esivallan se, mihin esivalta laittaa lain rikkojat. Niin opetuslapset oli niin kuin tuon aikaista esivaltaa vastaan rikkoneet, koska ne ei toteillut sitä käskyä, kun ne sanoivat, että me olemme kieltämällä kieltäneet teitä julistamasta niin kuin, tai opettamasta tähän nimeen, eli Jeesuksen nimeen.
ja katsoo, että olette täyttäneet Jerusalemin opetuksen. Niin sitten Pietari sanoo siihen, että enemmän tulee totella Jumalaa kuin ihmisiä. Eli jos esivalta kehottaa toimimaan vastoin Jumalan käskyjä, niin enemmän kristittyen tulee totella Jumalaa kuin ihmisiä silloin. Ja Jeesus sanoo sitten opetuslapsille, että varokaa ja kavahtakaa fariseusten hapatusta ja Herodeksen hapatusta. Ja fariseukset oli niin kuin juutalaisten sitä ylintä esivaltaa, he olivat sitä lainopettajia. Ja Herodes oli sitten kuningas tuolla Israelin maassa siihen aikaan. Eli kaikista ylin maallinen esivalta. Niin Jeesus sanoo, että niiden hapatusta pitää niin kuin varoa ja kavahtaa. Toisin sanoen Jeesus sanoo tuossa, että kavahtakaa esivallan hapatusta. Väärää oppia, semmoista oppia, joka on vastoin Jumalan sanaa. Niin Jeesus sanoo, että sitä pitää varoa ja kavahtaa. Ei saa niin kuin olla alamainen sille väärälle näkemykselle ja opille. Ja kunnioittaa sillaista, että okei, nyt kun roomalaiskirjeen 13. luvussa sanotaan, että olkaa alamaisia esivallalle, niin meidän pitää nyt olla kaikessa tämän niin kuin maan päättäjille ja viranomaisille alamaisia ja uskoa kaikkia, mitä ne sanoo, koska ne päättelee nyt sillä järjellä ja he on viisaita ja sillä lailla. Ja se on Jumalan tahto olla heidän alamainen, mutta Jeesus on täysin vastaa sitä. Jeesus sanoo, että ei sitä, jos heidän näkemys on vastoin Jumalan sanoa, niin sitä pitää kavahtaa ja varua. Ja tässä vielä Paavali niin kuin tuosta samasta ulottuvuudesta niin kuin nuhtelee seurakuntaa. Että kuinka rohkenee kukaan teistä on riita-asia toisten kanssa käydä oikeutta väärään edessä, eli tuommoisten maallisten ihmisten edessä. Miksi ei pyhien edessä? Vai ettekö tiedä, että pyhät tulevat tuomitsemaan? Jos te tuomitsette maailman, niin ettekö kelpaa ratkaisemaan aivan vähäpötäisiä asioita? Ettekö tiedä, että me tulemme tuomitsemaan enkeleitä, emmekö sitten maallisia asioita? Jos teillä siis on maallisia asioita ratkaistavina, nekö te asetatte tuomareiksi, jotka ovat halveksittuja seurakunnassa? Teidän häpeäksenne minä tämän sanon. Eli toisin sanoen, Paavali tuossa sanoo, että maallisissa asioissa, kun te annatte niille niin kuin vallan päättää, mikä siinä on nyt oikein siinä asiassa, niille, jotka on niin kuin sanan mukaan typeriä ja hulluja, jotka on luopunut siitä kaikesta viisaudesta ja tiedosta, joka on Jumalan sanassa, jotka vastustaa sitä Jumalan sanan viisautta, niin heidät laitetaan sitten sanomaan, että mikä on oikein jossakin yhteiskunnallisessa asiassa. Niin Paavali sanoo, että ei se nyt niin ole. Ja tietenkään ei ole. Ja lopun aikana sitten Jeesuksen paluuta, niin Jeesus antaa tämän varoituksen niin kuin opetuslapsilleensa, että mitä tulee tapahtuun. Ja sitten tuossa, niin kuin, että silloin teidät annetaan vaivaan ja teitä tapetaan ja te joudutte kaikkien kansojen vihattavaksi minun nimeni tähden. Eli tulee semmoinen aika vielä, että Jeesuksen nimen tähden kristityt joutuu kaikkien vihattaviksi. Ja tämän Jeesuksen sanan mukaan silloin on olemassa kristittyä, jotka todellakin sitten pitäytyy siinä hänen sanassaan, eivätkä mukaudu tämän maailman oppeihin, koska heitä vihataan. Mutta on aivan selvää, että nämä, joita vihataan Jeesuksen nimen tähden silloin, niin he vastustaa niin kuin tätä virallista näkemystä jossakin silloin, tätä esivallan näkemystä, joka on silloin se virallisten päättäjien ja niiden yhteiskunnan korkeimman tahon näkemys. Koska sen takia heitä niin kuin vainotaan ja tapetaankin. Ne on niin kuin rikollisia tämän maailman silmissä kristityt sitten. Tämä on tärkeä ulottuvuus, koska useatkin kirkon papit sanoo, että meidän pitää olla kaikessa esivallalla. Jos me halutaan toteuttaa Jumalan tahtoa, niin meidän pitää uskoa sitä, mitä maalliset virkamiehet ja päättäjät sanoo. Niin jos ne niin sanoo, niin miten tämä voi toteutua semmoisen ihmisen elämässä, jos se uskoo sen, mitä ne papit sanoo? Kun silloinhan ne on aina samaa mieltä, mitä ne maalliset virkamiehetkin ne ihmiset. Ei ne joudu ikinä tuohon vainon kohteeksi Jeesuksen nimen tähden. Ne vaikka lopettaa julistamasta evankeliumia, jos maalliset virkamiehet sanoo niin. Ja sitten tuo viimeinen dia, niin tässä kerrotaan tästä ihan viimeisestä ajasta ennen Jeesuksen paluuta. Ja kun on tämä pedon valtakunta, mitä antikristus hallitsee, on voimassa,
ja antikristus ja väärä profeetta ja sitten kaikki ne pedon valtakunnan virkamiehet. Ne on sitä ylintä esivaltaa siellä. Ne on sitä esivaltaa, jotka luterilaisen kirkon papit sanoo, että joille kristittyjen pitää olla, jos ne haluaa toteuttaa Jumalan tahtoa, niin alamaisia ja kuuliaisia. No jos sitten ihmiset uskoo niitä pappia, niin silloinhan ne kumartaa pedon kuvaa, jos ne virkamiehet sanoo, että nyt näin tehdään, kumartakaa. Sitten, ettei kukaan muu voisi ostaa eikä myydä. No eikö se ole yhteiskunnallista tämmöistä maallista asiaa? Eihän se ole mikään seurakunnan sisällä oleva vaan tuommoinen hengellinen asia, vaan se on tosiaankin maallinen asia. Ja sitten jos ajatellaan, että maallisia asioita, sitä pitää vaan jotenkin tämmöisen humanismin järjen kautta ajatella, sitä ei saa ajatella Raamatun kautta, niin väkistenkinhän silloin semmoiset ihmiset menee siihen, että ne tekee se, mitä ne virkamiehet sanoo, jotta ne saa toteuttaa tuota maallista, eli ostaa ja myyä ja syyä ja sun muuta. Mutta tämä on ankara varoitus Raamatussa tuosta, että jos joku kristitty menisi niin tekemään, jos joku kumartaa petoja sen kuvaa ja ottaa sen merkin otsassa tai kätessä, niin hänkin on juova Jumalan vihan viiniä. Siitä se johtaa iankaikkisen kadotukseen, helvettiin semmoinen toiminta. Ja sitten lopuksi tuossa sanotaan, että tässä on pyhien kärsivällisyys, niiden, jotka pitävät Jumalan käskyt ja Jeesuksen usko. Ehkä pyhien kärsivällisyys on siinä, että ne pitää sen, mitä Jumalan sana sanoo, ja sen kautta tulkitsee kaiken niin kuin yhteiskunnallisen toiminnan, niin kuin, että mikä on oikea ja väärin. Ja silloin, kun yhteiskunnan korkeat virkamiehet ja tuommoiset johtajat kehottaa toimiin vastoin sitä, mitä Jumalan sana sanoo, niin ne pitäytyy Jumalan sanassa. Siinä on niin kuin pyhien kärsivällisyys ja tuo usko, se Jeesuksen usko, joka niin kuin ojentautuu sen terveen järjen mukaan pyhässä hengessä. Tällainen esitys nyt tästä aiheesta tällä kertaa.